Hillitön. Beba. Moikku kaikille. Nyt on pörinä tällainen hieno video. Eli kerron kaikkeen, mitä on tulossa ja kyselen tai sanon, mutta jatketaan tästä nyt eteenpäin ja aletaan selittämään teille. Ja nämä käsiliikkeet. Ihanaa. Eli mä oon tehnyt tilastöitä aika paljon nyt näitä kakkuhommia. Ja me ollaan muutenkin vähän muitakin hommia. Tällä viikolla pitäisi tehdä soppari. Eli 10 tätinpäin olisi töitä. Ja silleen. Eli videoita alkaa ehkä vähemmän tulee, jos en sitten illasta tai iltapäivästä ala tekemään jotain videoa. No se näkee, miten tässä käypi. Ja Kuopiossakin on tullut käytyä ja en silloin 25. päivä tätä kuuta oli se Tube Family Night 3. Mulla on vähän niinku silleen 50-50, että tuunko vai en. Se on yhdestä asiasta kiinni, että tuleeko eräs ihminen kanssa sinne, että pääsi samalla kyyvillä sinne. Ja jos mahdollista on, niin minä olen tulossa sinne, että tulkaa työkin ihmeessä, ketkä tilaatte tai seuraatte minua, niin nähdään siellä ehkä. En lupaa vielä mitään, mutta kumminkin tällainen alustava info tähän väliin tästä Tube Family Nightista. Ja sinnehän tulossa näitä ihmisiä ihan reippaasti. Ja ainakin Ampurula on tulossa ja mitä nyt katoin, niin Median Munakkaassakin on tulossa ainakin 1 tai 2 ehkä. Ja muita näitä tubettajia, ketkä tekee videoita ja varmaan työkin, ketkä katsotte, niin tulette. Ehkä, en tiedä. Toivotaan ainakin niin ja ainakin tuo Kuopion Make on tulossa. Luultavammin, mitä mä olen ymmärtänyt, ja sehän tähän houkuttikin mukaan, että lähden nytten, jos vaan onnistuu kyydit ja tämmöset, niin katsotaan. En, mulla on vähän semmonen ajatus, että mä tekisin semmosen Halloween kauhean ruman meikin, mutta se on siinä, että onnistuuko, että onko tarpeeksi semmosia meikkejä, mitä tarvitaan siihen. Mutta se on luvassa luultavammin. Ja marraskuussa mulla on synttärit 4. päivä, mutta mä pidän 7. päivä bileet. Eli siitäkin on luvassa video luultavammin, jos nyt kaikki natsaa. Mutta kyllä ne natsaa, silloin on kyllä synttärit, että se on piettävä silloin. Että uskaltaako sitä kuvata, kun ihmisiä on täällä hirveästi. Mä toivon, että te laittaisitte ehdotuksia, mitä videoita te haluatte nähdä ja tälleen. Ja nähkäämme taas seuraavan videon parissa, joten se on heippa dei! Moi moi!